Hyvää päivää kaikille suppajille, minä olen Jelpikuttina aina tervetuloa takaisin Watch Dogsin pariin. Jes, viime kerralla oltiin vähän kaikkea ja niin. Tavattiin itse asiassa tämä fucking Irak, tai sitä peloteltiin, päästiin eroon bedbugista, ja nyt me mitä menettiin sellainen jatka kuin Raymond Kenny, että se pystyy dekryptaamaan meille shittiä. Joo. Mutta nyt kuullaan taas back in business, niin katsotaan mitä tapahtuu. Eli me ollaan menossa just sinne Raymond Kennyn luokse. Sanahan mitä tulee tapahtumaan. Tosiaan mä nyt laskin näitä tekstureja ja toivon, että ei tule niitä FPS-droppeja nyt sen jälkeen, kun mä niitä on laskenut. Ja joo. Mutta miten teillä menee? Minulla menee erittäin hyvin, sain tänään itse asiassa, kun kuvaan. Mä en tiedä milloin tää tulee tubeen, mutta tää tulee tubeen ikään silloin, kun mä oon jo armeijassa. Aika 100% varmasti, mutta joo. Eli viikko. Mulla on viikko, kun mä olen armeija. Mulla on viikko aikaa vetää tää peli läpi. Me ollaan just aloittamassa Act 3. Eli meillä on 3 actia vielä jälleen, kun tässä on 5. Niin mukaan luettuna se, mikä me nyt aloitetaan, joten joo. Wow, sillä on näyttö tossa. No kato, voi katsoa telkkaa, kun on tullaan pitkä matka. Niin pysy vaan tän jätkän perässä, niin kaikki ok. Fuck you. Okei, mutta miten teillä menee? Kysyinkö mä sitä äsken jo? En tiedä, unohin. Varmaan. Toivottavasti menee erittäin hyvin. Kesä jo yli puolen välin. Varsinkin nyt, alkaa olla syksyä, kun tää video tulee, holy shit. Tänään kun mä kuvaan, niin 29.6. Mä lähdin 7.7. armeijaan. Joten joo. Jaa. Me ollaan melkein tuolla noin. Ja tosiaan mä nyt alan tekemään näitä, kuten viime sessiossa jo näitte. Niin mä oon tekenyt videot enemmän sellainen, että leikkaan suoraan siihen actioniin. Mutta nyt kun mä puhun tässä vähän infoa, niin mä nyt tätä varmaan leikkaan. Ja kattokaa, ei tullut FPS-droppeja, holy shit. This is out. Siinä on jotain. Gotta get that. Onks tää se, missä crashattiin silloin siinä? Mitos. Remember. The 5th of November. Onks tää taas sellainen katskene, mikä me ollaan nähty? Taitaa olla. Joo. Samoin katskeneen enää kaikki vissi. God damn it. Okei. Okay. Mä katsot, että joku peli on meidän auto. Stop. Pysytetään toi fucking musa. Koska YouTube ei tykkää näistä biiseistä. Wow, tossa oli tollain, etteikö te tuolla ihme merkki, minkä voi skannata sellainen niinku, you know what I mean. Chicago police have issued a warrant for the vigilante, Aiden Pierce. However, Chicago citizens are cheering Pierce on. With so much citizen support, police are having a hard time getting any tips on his whereabouts. Okei. Okay. Yhtäkkiä mun henkilöllisyys on mennyt niinku, joo. Kaikki tietää mun henkilöllisyyden. What? Kuka vigilanti on? Autot pois tieltä. Kuka parkki keskelle tähän? Oh fuck. Miksi on restricted area? Onks siellä joku fucking kamera feedi siellä? What up, bros? Down. Olis pystyy kahlaamaankin vähän. Pony. Aitan tällä control center. God damn. Network access. I'll have the Pony control center. Then I'm good to go. Okei. Okay. Look at the carpet access code. Okei. Okay.
Selvä. Eli mun täytyy taas tehdä tällä alue. God damn it. Lel. Fucking wrecked. Okei. Okay. Missä on jätkä? Siellä. No, tolppa on just ees. Ai mut nähtiin, okei okay, kiva. Tähän ei mukava. Porasin se C-style. Oh, tämä paha, tämä paha. Katsotaan miten kerran just ampusta. No, kuolihan se. Mistä vitusta ammutat? Onks se toi? Okei, okay, mä oon dead. Suojaa siihen, no kiitos. Ai vittu, kun sun selässä. Ai sillä oli se koodi. No, tank. Miten se jäi huutamaan? God damn it, kuole. On tosta yksi tuossa selkeä. Okei. Okay. Paskana. Mä siinä vielä jätkä, perkele, mä en huomannut sitä. No. Siellä vissiin kaikki. No niin, toivottavasti. Ota HP takas, niin kaikki ok. Miks mulla on täällä mitään niinku... Nyt craftan noita, selvä. Näitä mä voin. Focus boost, blackout. Okei, okay, let's go! Okei. Okay. Mä ton. Se ei mennyt niin sneakisti kuin mä toivon, mutta fuck it. Saatiin kuitenkin hengissä selvittyä siitä. Ja taas tämmönen. Oi fuck, siinä on jo aika menossa. Shit. Täällä on noin. Noin. Toi on... Toi on oltava noin. Näin. If what the fuck? Näin. Aina se saa auki, okei. Okay. Done. Ja nää on taas näitä fucking videoita, jotka kaataa tän fucking peli, joten mä en koske niihin. Mä voin suoraan tälleen ja unlockan ton. Ja mä nyt yritän muutenkin tehdä näitä stormissa nyt enemmän, koska tosiaan mulla on se viikko aikaa vetää tää peli läpi. Joten... Nää... Niin. Ase voisi ottaa ehkä piiloa. Okei. Okay. Aidenin ääni jäi kesken. Okei, okay, no niin. Now where are you, Kenny? Kenny. Where my penny? Mami sä oot. Toinen. The bikes. Tornado Chaser, perkele. Sinä, mä haluan sun homman. Okei. Okay. Hope is a sad thing.
Act 3. Hope it's a sure thing. Joo. Soda pop and apple pie. Okei. Okay. Yeah, but this small town charm is bullshit. Most of it's refugees from the city. Still hiding from something. I used to bring Jax and Lena here once in a while to fish. We never caught a single one. They never seemed to care. Yeah, some of my best memories are from here. And my worst. Oh shit. Okay. Ray's last known signal came from that marina. It's too easy to expect he's there. When is the start? Ei jää, mä päästä sisään vai? No nyt mä pystyn hakkeroimaan sen. What? Noin. Ei, nyt sä otin joku tois. Vittu. Aa, sä otti sen. Stay sharp. Alright. Someone around here received the reset code. Tietä suora. Okei. Kenelläs on se koodi? Konstruktiota torneidossa. Että missä täällä haki on torneido? Jotain fäkötty. Dead sect. What? Okay. Shit. Siitä pystyy. Siel. Okei. Got it. Kiitos. This isn't charming me at all. Selvä. Okei, sitten. Enter new person board. Selvä. Ole hyvä. What? Sitten. Okei. Okay. Näin. Okei. Okay. Haluanko tähtäimen pois tuosta tekstinistä? Noin. Kenny bounced through a CTOS center. It looks like he's still in the game. Explain why he chose Pawnee. He's sticking it to Bloom in their own backyard. Infinite CTOS Tower. No vittu, selvä. Siinä taas matkaa. God damn it. Ah! Joka on saatanen nurkkaa ja jumii tääkin. Add a pierce. Vittu mist... Oi jumalauta. Onks niin hankalaa ku... Aidotettu alue. Tää osaa kiivetä näissä kivissä. No se ei jumi tähän oksaa! Aiden! No niin, kiitos. No niin. This looks like an abandoned CTOS station. Power's still up. Kenny must have piggybacked off this. Niin mä avautan ovi taas itselleni täällä. Mitä tapahtuu? Oh. Homestead. Putters and Lee, selvä. Nousi nimi taas. Siinä. Alasko se tän oven? No vittu, ei. Shit. Ton se avas, selvä. Pitäks mä kiertä täältä sitten sinne tai jotain? So fuck it, en mee. En viiti, lähtee kiertämään sitä ympäri. Joten... Siellä on kamera.
Oh fuck. Okei, toi piuha menee. Siinä. No oli tässä vaikea ihan vieressä se koko paikka. Okei. No mitäs mennä alas? Selvä, mennä alas. Oh, fuck you. Wait, what? Aha. I see secrets. Are you fuck this? Siinä on pyöräkin just mitä. Mitä mä hypätä sitten pakoistartti. Mitäs täällä? Mä otan sun kamera. God damn it. Miks mä sit aikaisemmin huomannut? Okei, se on vast nyt minkä. Joo, olisiko se nyt sen siellä toisella puolella? Tuolla. Ole auki. Kiitos. Hello. What up, bitches? Wow. Apua! Holy fuck. Okei. Se teki jotain. Kaikki räjähti. No okei, se on auki. Se on tämän paikan. Toi on auki. Okei, nyt pitäis saada taas se yksi paikka auki. Onks tuo toisella puolella sitten? Blablabla.